Toinen viikko on startannut ja sähköt poikki. Treenata pystyy ilman nettiäkin. Huomenna saa sitten juosta tarpeeksi. Sanotaan, että reissu huonoin jalka vähän mennessä. Toinen viikko on startannut ja ajattelin, että tästä viikosta voisi vähän kuvailla tänne YouTubeen taas pätkää. Nyt ei maideita, mutta vaikka tämmönen viikon mittainen sessio, että mitä täällä tapahtuu. Eli on supparit, maanantai supparit juostu tässä alkuun 3x3 80 metriä. Ja nyt seuraavaksi vähän pikku tötsiä ja pikkuaidoilla vähän juostaan. Ja sitten syömään ja katsotaan mitä sitten, että käydään läpi. Joo, sää on kuin morsian ja me ollaan nyt täällä viikko oltu ja kokke tuli eilen ja näin poispäin. Ja nyt tässä on kasa hollantilaisia, jotka tuli kans eilen ja näin. Joo, pistetään tosta vähän pikkuaitaa ja katsotaan mitä ne kulkee ja lähtistään sitten vähän lisää loppuverkalla ja kämpille. En tiedä toimiiko täällä. Siis joo, otettiin tämmöset sähköpotkulaudat ja täällä nyt pääsee aika kivasti tätä kentän ja kämpän väliä, joka kestää tällä 2 minuuttia. Aika kiva. Ei oo paha. Joo, supparit tuosta päälle tötsää ja katso pikkuaitaa ja ihan hauska reeni. Joo, tosiaan sähköt poikki. Yhtäkkiä vaan eikä tiedetä syytä ja mullahan pitäisi olla nyt toi seminaari. Ja ja täällä ei myöskään toimi netti, niin mä en siihen valitettavasti pääse, eli mä varmaan menen sitten muitten kanssa tekemään ton lajivoiman tossa tunnin päästä. Koska onneksi reenata pystyy ilman nettiäkin ja sähköä. Ja näin. Mitäs meidän nyt tehdään, kun ei oo mitään? Perutaan kaikki. Joo, onneksi vaikka ei oo nettiä, niin voi sitten käyttää aikaa muutenkin, eli tässä tapauksessa lukemiseen. Alkemisti Valkoela täällä mukana. Joo. Siinä on Jere ja Tonin sängyt kanssa. Siellä pojat ulkona jossain. Joo, 40 metrisiä vastuksella nyt seuraavaksi. Ja täällä siis aika iso sähkökatkos. Tässä on varmaan uutisklippejä siitä ja joo. Netti loppu, kaikki loppu. En päässyt palaveriin, tuli reenaan. Hyvä. Mä lupasin voittaa Jeren tänään telinen lähdössä. Jos nylkkypukilla on aika kovat luulot niinku omista all around ominaisuuksista. Joo, turpaan tuli, että heilahti telinen lähdössä, mutta ei maha mitään. Torstaina uusi yritys. Kontelinahtoreeni. Joo, nyt vielä. Kaikkea muuta lajivoimaa, liikkeet ja sitten pois. Näin. Netti. Mutta mennään puulille. No niin, onks jotain sanoja nylkkypukilla? No, vois tänne mennä vähän kastautua, että on täällä aika lämmin. Joo, ja täältähän siis löytyy ilmeisesti jacuzzi ja normiallas, että on ihan valinnanvaraa. Tää on aika monimuotoinen paikka. Joo, no, sit vaan simmarit päälle. Mami, te siento lejos, dime dónde estás, te quiero chingar, te voy a arrastrar, déjate llevar, apaga el celular, si estás conmigo no te va a pasar nada, solo déjate llevar, nena que entra la jugada, yo quiero contigo y tú quieres conmigo, ella te va bien, follow me, tú eres life for me, yo estoy pa' ligar, tú estás linda, mándame tu y lo que hay, si te abrimos de ti. Mites Santulaisia mäkireenit menee? Nää oli ihan hyvin. Los dos, que conmigo la baby esta noche la paso cabrón, gana ponerse los modos avión, tú mi loca y duro borrón.
tiistai 29.4. Yön aikana ilmestynyt sähkö tänne. Tänne ei tarvii olla sähkökriisissä enää tämän kauempaa. Juu. Ihan hauska päivä oli. Ruutuaika aika minimiin saatiin ja näin. Ja oli aika hyvä grillilohili. Joo. Tänään voimaa ja nyt aamusta ja illalla vähän koempaa juoksua. Tuonne juostu tai sain päätökseen tämän reenin ja siinä pari sarjaa, jossa sarjassa 4 kakkosta, 4 sotkua ja näin. Semmoista 8 kisavauhtia. Ekan sarjan mä menin lenkkareilla. Tuntui aika kevyeltä. Sitten mä halusin tokaan sarjaan laittaa piikkarit, että saa vähän piikkaritatsia 8 vauhtia. Ja aika kevyesti tuli semmoset 7-2-8 väliin kakkoset ja näin. Joo. Huomenta. Lepopäivä, keskiviikko, 3.4. Joo. Vähän puhuttiin tänään, että mentäis tonne Alicanteen käymään. Bussilla maksaa 3 euroa sinne. Mennään vähän Jerenkaa näyttää pojille Alicanteen. Minkälaista tiedä, kun me siellä oltiin syksyllä leirilämässä, niin joo, semmonen päivä tiedossa. Mutta siis joo, otetaan laudat mukaan, lähdetään bussilla, maksaa 3 euroa ja sinne niin. Ja poroppa vähän, meinas tulla kolari. Joo. Tonne Alicantti kierretty. Seuraavaksi tosta bussi alle ja siellä Flöde ja Kokkelmiehi menee ruokaan pöytään ja näin.
Torstai telinelähtöpäivä ja nyt aamusta tehtiin vaan verkka ja huoltava illan telinelähtöjä varten. Ja hän tuossa koordeja ja liikkuvuutta ja fyssariliikkeitä ja tälleen. Nyt sitten kokkaamaan ja sitten illan lähtöjä kohde. Mikä? Otan prediction, että miten käy ekassa lähdössä. Ekassa lähdössä? Eka lähtö 40 metriä. No kokke jää. Kokke jää, se on totta. Ei muuta. Joo, eli kokke jää. Jääks kaikille meille? Jää. Noniin. Sitten... Eli... Ennuste ekaan lähtöön, kokke jää. Kokke jää ja kaikki muut tulee näistä maahan. Otetaan video siitä. Itse selittelee jotain. Tähän tulee sitten koken selittelyt, jos näin käy. Ykkös kakkosaskel oli nopea, mut huono. Ja siitä eteenpäin oli terävämpää. Mutta ei se nyt silti mitenkään hirveän hyvä ollut. Ja haluatko sä vielä kertoa, mitä tässä tapahtui, kun sä vähän rentoutit? Joo, kyllä se kokki lopulta ainakin mut jätteli näissä lähdöissä. Lähtöjen päälle otettiinkin sitten vähän aitahyppyä ja tämmöstä pohjahyppyä ja sitten maksimiaitaa ja nousevaa aitaa. Ja nyt vaan sitten loppupäivä lepoa ja jaksaa huomenna juosta. Huomenna sitten tulossa aika paljon määrää. Aamusta muutama 3 ja siihen päälle 2 kertaa 8 kertaa 200 määristä ja illalla sitten 7 kertaa 1000 VK. Joo, huomenna saa sitten juosta ja tarpeeksi. Joo, nyt altaalle ja vähän lepäämään. Joo, huomenta. Perjantai 2.5. ja tänään sitten aamusta 5 kertaa 300 ja sen jälkeen 3 kertaa 8 kertaa 200. Alkuun myös ehkä vähän pikkuaita juoksua ja näin. Sitten illalla VK:ta. Jere juoksee pitkää aitaa, Kokke ottaa aita lähtöä Rassen kanssa. Joni juoksee munkaan aamulla. Joo. Vähän on pilvinen päivä. Onneksi on lämmin. Mutta siis joo, 3 juostu ja nyt kenkien vaihto ja 2. Ja tossa 3 tarkoitus oli vähän harjoitella rytminvaihtoa. Tommosesta kevyestä vauhdista silleen, ettei happu kumminkaan nouse. Ja joo. Mitäs se onnistui? No ihan hyvin, ainakin omasta mielestä. Ihan hauska harjoitus sitä. Mitäs Jomppa? Hyvin onnistui. Se on hyvä laireeni. Joo. Näitä lisää. Joo. Nyt tässä sitten tavallaan se reenin pää, että määriksiä 3 sarjaa. Noniin, määrikset saatu juostua ja hyvin kulki. Ja vikasarja sinne 3-4 väliin ja sekin kulki hyvin. Nyt sitten vaan syömään ja lepäämään ja sitten 14.30 alkaa toinen reeni ja silloin niitä tonneja ja näin.
alkuverkka vedetty tommonen Miulin sirkuitti. Siksi sitä Juha kutsuu tommonen kuntopiirityyppinen, jossa on 15 liikettä ja kutakin tehdään semmonen 45 sekuntia per puoli, molemmat puolet. Ja sitten oli noita mitä luisteluhyppejä tai mitkä ne nyt onkaan ja niitä semmonen 50 ja nyt sitten 7 kertaa tonni aletaan kiskomaan. Joo, ika tonni 3.19. Ihan hyvä reeni mä sanoisin. Onko happoa? No vähän, mutta siis semmonen mitä pitääkin olla tässä reenissä. Hyvä. Ei ainakaan liikaa, näin mä sanoisin. Vähän täällä kuumassa sykkeet nousee, mutta Juu. kyllä sieltä onneksi nopeasti alaskin tulee. Nyt ollaan tultu Lummiäks Pyrintö Barbecue iltaa. Lauantai 3.5. Puoli 10. Nyt aikaan kentälle ja aletaan eka reeni. Suppareita ja kuntopalloa päälle. Illalla muut menee mäkeen, mulla PK:ta. Joo. Noniin, alkuverkka vedetty. Millä jalat tuntuu? Mutta vaikka teki alkuverkan, niin se ei auttaa. Itellä aika sama, että aika sanotaan, että reissu huonoa jalka tähän mennessä. Ei omilta. Mut kyllä mä uskon, että tää kulkee. Seuraavaksi avaria. Noniin, 2 sarjaa ruppareita takana. Miten kulki? Ensimmäinen jäi sekunnin. Toinen jäi puoli sekuntia. Niin veto. 3. jäi 20. 4. oli täydellinen. Joo. 5. täydellinen. 6. täydellinen. 7. täydellinen. 8. täydellinen. Ja toi samalla kertoo mun kauden aika lailla nelkun suoritukset. Eli 3 ekaa on vähän heikkoja, mutta sitten tulee täydellisiä. Oikein. Mikäs pyhättää niinku? Prediction. Jokaisen tulokselle. Yksi myyrä veti tässä sen Jokaisen kuulaheittotulokselle. 20 Jere. 20,5. 20,5 Kokke. Mikä sun tavoite oli? Mä otan realistisen tommosen 16-60. Mulla on 16,65. 16-65. Noniin. Testi ohi. 4 kilon kuulalla pyttiä. Mä 16,90. 19,7. Paljon Mitä? heitit testiä? Ei tietoa. 16,30. Äijää. Jo, Kokke, paljon meni? 21. 21. PV. Nyt tultu kyseleen sen Taurasta mahdollista autovuokraa huomiselle. Täällä täyttyy vähän ehkä myöhään tää autovuokra, että täällä vissiin kaikki nämä paikat mennyt niinku yhdeltä kiinni ja kello on nyt 13.42. Katsotaan saadaanko huomiselle autoa vai mitä, mutta jos ei saada, niin sitten ei mennä Valenssiaan ja peliinkään, mutta toivottavasti saadaan. Auto saatu ja siihen se kurvaa. Onks hyvä peli? Tää on hyvä peli. Mahutaanko me kaikki sinne? Tää? Mahutaanko me kaikki sinne? Ei, mutta tää on hyvä peli. No niin, hyvä. Joo, tulin tähän kuntosalille nyt kuntosalille nyt tekee alle vähän pyssariliikkeitä pohkeelle ja lonkalle ja sitten en vielä päättänyt juoksuks mä ulos juokseen vai juoksuks mä tuossa takana matolla sitten tuon PK. Noniin, nyt on tukiliikkeet jumppailtu ja kenkiä vaihto, niin pääsee juoksemaan, mutta mä tein tossa siis aika paljon pohkeelle ja akileille. Nyt kun oli toi Smitti saatavilla ja sit mä sen päälle vielä tein aika paljon lonkan liikkuvuutta ylipäätään aktivointia, että on valmiina nyt tohon matolle juokseen.
on siis semmonen pidempi jaksonen PK kautta VK, että aloitetaan tosta PK:lta ja sitten siirrytään VK:lle ja loppuun taas PK:lta. Ja sitten katsoo, että paljon tänne tulee ihmisiä, että jos mä sitten vielä tekisin vähän vatsaa ja korea sitten jälkeen, mutta aletaan nyt ainakin juoksemaan, kun täällä ei ole ketään, niin mahtuu ainakin. Ei tule liian kuuma. VK kuulikin ihan normaalisti hyvin. Vähän tossa sisällä kuuma tuli ja hiki. Ja sykkeet myös nousi. No, ei paljon, vähän ehkä normaalia korkeammalla, mutta se ehkä johtuu vaan tosta, kun sisällä oli aika kuuma. Että näin, 50 minuuttia mä siinä matolla juoksin ja nyt mä sitten tulin, kun pääsin tähän kämpille, niin heti tähän altaalle, niin sai vähän kehon viileämmäksi. Toi on ihan tommoista sopiva viileitä toi suihkuvesi ja toi iso altaan vesi. Että joo, nyt sitten syömään ja katsotaan Timanttiliigaa ja Grand Slam Trackia. 4.5. sunnuntai, lepopäivä. Ja nyt ollaan lähdössä Valenciaan kattoo La Liga 2 peliä. Levante vastaan Tenerife. Siellä on auto ja sinne ajaa semmosen 2,5 tuntia, niin lähdetään nyt tässä aamusta. Kello on 10:30. Joo. Hyvä. No niin, pelipaikoille päästy ja kyllä täällä niinku vähän eri tunnelmaan kuin Tammelassa. Mä en tiedä, mä en ole käynyt Tammelassa ikinä. Mä oon. Tai Uudellamaalla. Nonni, nyt ollaan Valenssiasta päästy jo takas kämpille ja käytiin siinä pelin jälkeen katsomassa tämmöstä arkkitehtuuria ja mosaikkirakennelmaa ja oli aika hieno taideteos. Siitä lähtee toi Valenssian maratoni kanssa ja nyt sitten alkaa tää viikko olemaan pulkassa samoin vlogi, että kiitos, että katoit tänne asti ja ehkä mä sitten myöhemmin teen taas ensi vuonna leirillä uuden vlogin, että sinne sitten, jos ei muuta.